mutta siis niinku rynnätty tykkien sielun elämää vahvasti. Nice. On edelleen siellä. Mä en nähä sua. Mä tulee mitään enemmän esiin. Hyvä, hyvä. Ylös. No, minä tuun, minä tuun. Hyppäs tänne puolelle, hyppäs tänne puolelle. Yksi. Hyvä. Toinen tulee, nyt. Taas. Hieno, hyvä. Huu. Nyt mennään vaan. Bion patto, yläkerta. Tuolla. Tossa on äijä. Keltainen. Hyvä. Ne menee varmaan alakautta, jos pitäis feikata. Joo, yksi menee alakautta. Oi vittu, mä oon ihan vittu tän ytimessä. Varo, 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 varo. Toi ihan vastakas. Varo, ettei se kierrä sit meidän selustaa tänne alas. Hyppäs tonne ihan alas. Joo, mä veikkaan, että täällähän on se yks äijä. Hyppäs ihan alas tai sit se on tuolla. Taas tänne ja... Mä käyn kattoo, onks sillä jotain romua. Mitäs? Kuuluu ja... Kuuluu askeleet. Mä saisin tästä tuovin kaupalta. Haenko? Hae vaan jos uskot, mä katon siihen. Okei, okay, mun taso. Nice. Helppoa. Kyllä. Mä saat hiljaa. Mä tulin katot tosta katolta näin. Eiku niin, sä menit downiin siihen. Niinku 3 tai 4. 3-4. Okei. Okay. Nois. Mikä kusa? Ai mä en redoplaa, no yhtään.